Seuraavaksi nyt sitten katsotaan tietojen analysointia tässä. Niin kuin näette, niin mulla on tuollaista Windows 8 pyörii täällä ja piti ihan pistää se tähän näkyviin. Tuosta lähdetään sitten liikkeelle. Ei ole kaatunut kuin kerran, tosin tuossa 2 tuntia sitten. Nyt toivomme, että ei kaadu kertaakaan. Aiheena tosiaan meillä tietojen analysointi ja data mining. 2 puhujaa, eli minä olen Pekka Korhonen ja sitten Jani jatkaa tästä sen jälkeen data mining -osuudesta. Mä puhutan tietojen analysointiosuuden ja Jani siis sitten data miningin. Ja lyhyesti tätä mun osuuttani tästä, mitä mä käyn läpi, niin tuossa mun tietoni täällä. Oikeastaan näitä 2 asiaa. Vertailen tässä jonkun verran keskenänsä, eli mitä analysis services, multidimensional ja toisaalta tabular malli, miten ne liittyy toisiinsa, miten ne poikkeaa toisistaan, niin näitä katsotaan. Ja tuossa ihan alkuun ekana näitä välineitä hieman. Olen kuvannut sitä nyt sillä tavalla, että tavallaan niin kuin, mikä on tämä väline, jos ajatellaan nimenomaan analysointivälineitä, sitten sitä loppukäyttäjän osuutta tässä, millä työkaluilla hän tässä analysoi dataa, niin siellähän meillä nyt on niin kuin monenlaisia työkaluja olemassa, eli on reporting serviceä, on performance point serviceä siellä SharePointin puolella, on report builder -työkalu, Power View, Power Pivot for Excel ja Excel. Niin tavallaan kuka näitä käyttää, minkälaista raportointia näillä tehdään, niin niitä pikkasen pystyy luokittelemaan kuitenkin. Eli jos ajatellaan tuota alimmaista akselia, niin siellä katsotaan, että onko tämä niin kuin määrämuotoista, strukturoitua analysointia, onko meillä dashboardeja, onko meillä siis tiivistelmäsivuja, tarvetta tällaisiin, tehdäänkö me täysin vapaamuotoista tietojen raportointia, tämmöistä hyvin omaehtoista, niin siellä meillä on, niin kuin jos ajatellaan vaikka Exceliä, niin Excelihän ei ole tämmöinen kauhean formaali, määrämuotoinen, mikä tehdään säännöllisesti, tulostetaan jatkuvasti, niin sehän ei ole siihen se ideaali työkalu. Tosin kaikillahan näitä voi tehdä kaikkea, ettei ei voi niin kuin poissulkea mitään. Ja tuolla sarjassa meillä on niin kuin hyvin pitkälle Excel, Power Pivot for Excel ja Power View. Ja kuka näitä raportteja taas tekee on pystyakselilla. Näitä raportteja tekee hyvin pitkälle niin kuin loppukäyttäjä, Power User, tämän tyyppiset tekijät, ja milloin taas sitten IT ja suunnittelijat astuu kuvioon mukaan, niin kyllä se on sitten, kun lähdetään sitä reporting serviceä pyörittelemään Visual Studiolla tai siis nykyisellä datatoolsilla, tai lähdetään performance point services -raportteja pyörittämään, niin niitä ei tee loppukäyttäjä sitten. No report builder on siellä sitten taas niin kuin ehkä vähän välimaastossa, että voi olla power userin käytössä, voi olla, että sitä käyttää IT sitten myöskin. Siellähän ne 2 työkalua, jotka tuossa on harmaalla, niin vaatii sitten aina SharePointin taakseen. No toisinpäin katsottuna taas, että mistä se data tulee näihin. Niin jos ajatellaan tuolta ylhäältä katsottuna vaikkapa siellä, kun siellä nyt pyörii, jos tämä analysis services multidimensional, siellä on analysis services tabular, jotka on selkeästi tällaisia niin kuin tietynlaisia tietovarastoja. Ja sitten meillä on ala-akselilla myöskin nämä operationaaliset järjestelmät, sieltä löytyy CRM, ERPiä, ties mitä, kenties tällaisia ei ehkä niinkään IT:n ylläpitämiä datalähteitä, että haetaan vaikka pilvereunalta vähän dataa, tuodaan tiedostoista ihan copypaste menettelyillä dataa. Niin siellä kun katsellaan näitä työkaluja, niin meillähän on tämä IT:n ylläpitämä data warehouse -reitti tuolla, siellä on analysis services multidimensional, joka on ehdottomasti aina siis käytännössä tällaisen projektin lopputulos. Ja siellä ne työkalut päällä, niin siellä on performance point serviceä, siellä on reporting serviceä, siellä on report builderiä, onhan siellä Exceliäkin sitten käytössä, mutta Exceli on hyvin pitkälle, haetaan dataa paljon muualtakin kuin näistä. Tai jos katsotaan sitten ihan Power Pivot for Exceliä, niin sehän on se loppukäyttäjän työkalu, joka tekee siis tässä koko tämän ETL-prosessin itse, eli päättää, mistä data tulee, suodattaa sen datan tässä, eli hakee itse dataa, tekee itse ETL-prosessin ja tekee sen tietovarastonkin tässä ihan itse. Eli Power Pivothan on tässä mielessä sitten itseriittoinen työkalu. No Power View siellä välissä raportointityökalu, niin sehän sallii sitä sanaa 2 datalähdettä, eli siellä on Power Pivot for Excel-työkirja, joka on tallennettu
SharePointiin tai sitten siellä on tämä AS Tabular-malli taustalla, jompikumpi. Ja näitä PowerView-demojahan tässä on eilisen aikana tullut paljonkin, että siihen en enää tässä mene. Mutta nyt kun vertaillaan sitten näitä työkaluja tässä hieman keskenänsä, niin jos ajatellaan tätä, että me lähdetään tekemään tosiaan nyt analyysipalvelimen alaisuuteen tietokantaa, niin meillä on nämä kaksi vaihtoehtoa, että se on multidimensional tai se on tabular. No, molemmat on analyysipalvelimia, se on selvä, mutta samassa analyysipalvelin instanssissa ei sitten pyöri molemmat, että nämä täytyy asentaa erikseen. Täytyy siis olla kaksi asennusta analyysipalvelimesta, jos halutaan molemmat ottaa käyttöön. Ja tämä multidimensional, sehän ei ole oikeastaan muuttunut nyt tässä tämän uuden version tulemisen myötä, eli sehän on ollut mukana, no oikeastaan jo seiskassakin mukana, mutta varsinaisesti kaksitonnisessa, ja nykyisen kaltainenhan se on ollut 2005 lähtien, että jonkun verran uudistuksia siihen tullut, mutta siis hyvin nykyisen kaltainen siitä lähtien. Ja tämähän on dimensiomallinnusta, mitä tällä tehdään, vaatii sen osaamisen, on vaativampi työkalu, ominaisuuksia on kylläkin sitten enemmän, kun verrataan tuohon tabular-puoleen. Käytetään kielenä MDX, sitten kun lähdetään pitempään analysointiin. MDX saa nyt on omat haasteensa, että sehän on hyvä kieli, monipuolinen kieli, mutta se täytyy osata, se MDX. MDX:stä sanotaan, että sitä ei kukaan maailmankaikkeudessa osaa ihan täydellisesti ja taitaa pitää paikkansa. No taas täällä toisella puolella, niin kun ajatellaan tabular-puolta, niin sehän tuli nyt käyttöön. Ja sehän on nimenomaan tämän niin kuin Power Pivotin kaltainen, eli Power Pivot-työkirja. Sehän on helppo konvertoida ihan suoraan tällaiseksi AS-tabular-malliseksi analyysipalvelin tietokannaksi. Ja se näyttää täsmälleen samalle. Ja tähän käsittelee dataa aina tauluina. Tämä on siinä mielessä niin kuin helppo mieltää, että meillä on tauluja, tai voidaan puhua jopa taulukoista tässä tapauksessa, ja sallii hyvin erilaisia datalähteitä. Datat voi tulla hyvin, hyvin monipuolisista paikoista, eli se on tämmöinen enempi, niin kuin tehdään erittäin nopeasti tämä projekti, se voi olla, että se tehdään niin kuin tunneissa tämä juttu, ehkä sitten päivissä, joku vähän pidemmälle ruvetaan tätä miettimään, mutta jos ajatellaan tuota ylempää monidimensioista kantaa, niin kyllähän ne yleensä minimissään on semmoisia viikkojen projekteja tai kuukausien projekteja, riippuen nyt siitä laajuudesta sitten. Ja nehän tehdään aina, nuo ylemmät, niin ne tehdään jo yleensä olemassa olevan tietovaraston päälle, johon siihen on jo mietitty kaikki ETL-prosessit ja muut sitä ennen. Eli tässähän niin kuin riittää tässä tabularissa tämä relaatiokanta-osaaminen tässä mielessä. Se on siinä mielessä helpompi käyttöä, se on helppo lähteä liikkeelle, mutta se kuitenkin tuottaa meille niin kuin vaikkapa Excelin näkökulmasta katsottuna niin kuutiomaista dataa, eli meillä on siellä dimensioita, meillä on siellä niitä mittareita, mitä me halutaan seurata. Ja kielenähän täällä on sitten tämä DAX-kieli, jossa tätä käytetään, ja DAX-kielihän voisi sanoa, että se on niin kuin, ehkä niin kuin Excelin ja MDX:n välimaastosta oleva kieli. Helpompaa kuin MDX, mutta vaatii kyllä osaamista tämänkin. Eli molemmissa näissä on oma kielensä, joka täytyy sitten opetella siinä vaiheessa, kun näitä ruvetaan pidemmälle käyttämään. Ja jos sitä AS-tabularia tässä katsotaan, niin sehän on tavallaan tällainen muistivarainen, saraketasoinen, pakkaava tietokanta. Erittäin nopeasti tekee laskentaa ja on siis sama kuin Power Pivotin puolella. Sen takia nämä on ikään kuin identtisiä. Et jos Power Pivotilla tehdään hommia, niin sehän on ihan puhtaasti niin kuin tavallaan Excelissä pyöritystä. Exceliin avautuu Power Pivot-ikkuna, jossa tätä tehdään, mutta tämä AS-tabular on sama, mutta tietokantana. Ja se tallentuu analyysipalvelin instanssiin tietokannaksi, johon voidaan sitten ottaa yhteys vaikkapa puhtaasti Excelistä. No, tässä on kuitenkin enemmän ominaisuuksia kuin varsinaisesti Power Pivotissa. Eli meillä on tällä mahdollisuus lähteä partitioimaan ikään kuin tätä tietokantaa, eli tehokkuussyistä. Voidaan tehdä suojauksia siellä paremmin. Voidaan mennä myöskin direct query-moodiin, eli jossa data tuleekin sieltä relaatiotietokannan puolelta sitten tässä tilanteessa. Eli jonkun verran siis laajempi tässä mielessä kuin tämä Power Pivot for Excel-työkirja. Muitakin asioitahan siellä on, mutta tässä nyt muutama näistä. Jos sitä katsotaan ihan niin datalähteiden kannalta katsottuna, niin tuossa on pikkasen listaa, mitä kaikkea sieltä löytyy. Että siellä on ihan lähtien ylhäältä SQL-serveristä erilaisista datalähteistä, niin sieltä sitten tulee
tulee ihan vaikkapa raporteista voidaan hakea dataa, Azure Data Marketista voidaan hakea dataa, tekstitiedostoista, Excel-faileista voidaan hakea dataa. Et siinä mielessä helppokäyttöinen tämä liityntä. Tuolla sitten sitä datan tuonnista esimerkki, eli kun dataa lähdetään tuomaan, niin käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että tässä siis tämä loppukäyttäjä, joka tätä tekee, niin hän tekee sen ETL-prosessin tässä. Hän siinä päättää, mistä data tulee osittain. Datahan voi samaan työkirjaan tulla monesta paikasta. Tämä on nyt yhdestä datalähteestä haettuna, mutta mullahan voi olla siinä samassa työkirjassa useammasta datalähteestä dataa tulossa. Mutta tässä päätetään tämä, mitä tänne tuodaan. Tehdäänkö sinne filtterointeja, eli ehtoja, mitä halutaan ottaa mukaan. Ja sitten useita datalähteitä samaan työkirjaan on mahdollista tuoda. No siinä se nyt sitten näkyy, eli kun meillä on tämä tabulaarinen näkymä täällä, joka mulla on tuossa taustalla täällä myöskin jossakin pyörimässä tuossa, niin tässä nyt mulla näkyy tämä mun työkirjani tällä hetkellä tässä mallissa, että siellä on diagrammimalli täällä näkyvillä, ja jos otetaan se nyt siihen malliin, että näytetään se työkirjana, niin nähdään se tässä. Siellä on kuvattuna nyt sitten näitä erilaisia mittareita täällä, eli tuolta löytyy nyt, siinähän on data ihan suoraan tuossa työkirjassa nytten, ja rivimäärällähän tässä oikeastaan väliä, tässä ei paljon ole, 60 000 riviä dataa, mutta se nyt voisi olla ihan yhtä hyvin, joka 60 miljoonaa riviä, mutta sieltä löytyy näitä mittareita täältä, jotka on siis itse tuohon tehty, sieltä löytyy KPI-määritys, Key Performance Indicatori täältä, ja niin päin pois. Ja jos sitä halutaan katsoa sitten taas täältä toiselta kautta, niin tätä kauttahan se näkyy mulle sitten niin kuin diagrammina, siistinä diagrammina tässä, jota on niin kuin helppo tässä pyöritellä. Ja sitten jos taas ajatellaan tätä diagrammin käyttöä, niin täällähän on pyöritelty hierarkiat sitten myöskin tänne näkyviin. Eli yhdestä tämmöistä taulusta, mä voin valita sarakkeet, tehdä niistä hierarkiat, tuolla näkyy Key Performance Indicatori, siellä on piilotettuja kenttiä, niin päin pois. Eli semmoinen helppokäyttöinen. Mutta jos ajatellaan vaikka nyt tässä tätä mallia ja mietitään vaikkapa hierarkioiden tekemistä, niin siinä jo ero esimerkiksi sinne dimensionaaliselle puolelle, analyysipalvelimen MD-puolelle, niin onhan siellä esimerkiksi hierarkioiden tekeminen huomattavasti monipuolisempaa. Hierarkian jäsenet voi tulla monesta taulusta, niitä voi hyvin monipuolisesti miettiä niiden välisiä suhteita, miten ne liittyvät toisiinsa, ovatko ne tällaisia joustavia vai kiinteitä suhteita ja niin päin pois, niin siellä on niin kuin enemmän ominaisuuksia kuin tällä puolella tässä määrityksessä. Jos mä tätä dataa haluaisin katsoa nopeasti, niin mullahan on tuossa suoraa vaihtoehto. Siis täytyy huomata, että mä olen SQL Serverin Data Toolsissa tällä hetkellä, siis Visual Studio 2010. Ja jos tuolta avataan nyt sitten Excel, niin mä pääsen suoraan tätä analysoimaan Exceliin tätä dataa, mikä tässä näkyy. Eli mä saan tänne tutunomaisen pivottinäkymän sitten tästä tuolta. Katsotaan sieltä, ollaanko me nyt missä. Täällä tässä näin näkyy tuo data. Jos mä haluan sieltä katsoa vaikka myyntejä tuolta, siellä lukee kyllä dollarit, mutta näkyy eurot. Vähän formatointia vielä vaatii tässä. Mutta joka tapauksessa näkyy tämä myyntimäärä, ja jos mä sitten haluan katsoa sieltä nyt sitten vaikkapa tuotteita esimerkiksi hierarkioittaa, niin mä pääsen tänne porautumaan. Jos mä haluan tähän mukaan esimerkiksi tältä KPI-määrityksen, joka tulee tuolta, niin mä voin ottaa tuosta vaikka nyt sen myyntikatteen täältä, eli katsotaan tuolta vaikka statusarvo, minkälaista myyntikate on, ja ehkä se varsinainen arvokin sieltä sitten prosentteina, niin nähdään, että miten tuoteryhmittäin myyntikatteet tulee täältä esimerkiksi. No siinä on valmis raportti. Tämän datan hakeminenhan on siinä mielessä ollut helppoa, että se on ollut valmiina se data, mutta tämmöisen tekemiseen ei nyt mene kauhean kauaa loppujen lopuksi, että tämä on niin kuin kohtuullisen nopeasti tällainen malli pyöräytetty. Ja se tuottaa mulle ihan siistiä lopputulemaa täältä. No sitten jos tuosta mennään pikkasen eteenpäin, niin otetaanpa tuohon, niin siellä tosiaan on määritelty se mittarit, KPI, tällä puolella piilotetut kentät, hierarkiat muun muassa, tosi kätevästi saadaan ne tästä. Mennään multidimensionaaliselle puolelle, katsotaan sitä, niin nähdään, että tämähän nyt vaatii taakseen siis data warehousein, vaatii taakseen data source viewn, eli joudutaan tekemään niin kuin useita leijereitä. Siinä on mennyt varmaan jo jokunen kuukausi aikaa, kun on saatu se DV sinne alle ensin.
ETL-prosessit ja kaikki muut. Mutta sitten kun siellä on tämä rautainen kanta takana, joka on toivon mukaan hyvin suunniteltu, niin me päästään tähän tekemään tämä monidimensioinen malli päälle. Mutta ensin väliin pitää tehdä vielä data source view, eli looginen näkymätaso. Tämähän on kehittäjän työkalu, vaatii ehdottomasti osaamista. MDX:llä saadaan erittäin monipuoliset laskennalliset jäsenet, muun muassa saadaan KPI-määritykset toteutettua. Klienttipuolella siellä muun muassa esimerkiksi Performance Point Services, erittäin hyvä klientti tälle puolelle. No, dimensioiden ja hierarkioiden suunnittelu tehdään erillään siitä kuutiosta, eli sehän on meillä niin kuin tavallaan erilliset suunniteltavat elementit täällä, ja sitten me mietitään, mitkä dimensiot mihinkin kuutioon kuuluu. Mullahan voi yhdessä tietokannassa olla n kappaletta kuutioita, n kappaletta dimensioita, mä linkitän ne keskenään. Ja malleina myöskin voi olla siis tämmöinen monidimensioinen malli, eli kaikki data on tallennettu sinne analyysipalvelimen kuution puolelle, mutta että sitten mulla voi olla myöskin hybridimalli, relationaalinen malli, eli se, että mulla on kyllä kuutio tehtynä, dimensiodataa lepää kuutiossa itsessään, mutta esimerkiksi faktadataa tuleekin sieltä sitten loppujen lopuksi sieltä relaatiokannasta. Sattuu olemaan vaikka joku miljardin rivin taulu siellä, niin välttämättä ei ehkä halutakaan sitä tuoda tänne kuutioon toiseen kertaan ja tehdä tällaista pitkää prosessointia sille. Esimerkkinä dimension määrityksestä, niin tuossahan näkyy nyt se dimension luominen, eli se on erillinen komponentti, se voi koostua monesta taulusta se dimensio. Dimensiotaulujen sarakkeet muodostavat dimension attribuutit. Attribuuttien avulla voidaan tehdä n-kappaletta erilaisia hierarkioita. Samahan periaatteessa onnistuu tabular-puolella, mutta kyllä se täällä on monipuolisempi sitten, kun tämä malli on tosiaan tehty taustalle. No taas itse kuutio puolestaan, sehän rupeaa näyttää sitten tämmöiselle hässäkälle. No siellä on paljon määriteltävää, me päästään siellä aika monipuolisesti tekemään erilaiset mittarimääritykset kaikkinensa, ja niin kuin nähdään, niin siellä on tämän välilehtienkin aika paljon sitten loppujen lopuksi. Esimerkkinä nyt vaikka sitten joku laskennallinen jäsen. Siinä olisi nyt tollainen viime vuoden kumulatiivinen myynti vuoden alusta. Eli jos mä seuraan tämän vuoden myyntejä, vaikkapa kumulatiivista myyntiä vuoden alusta, niin mä voin pistää vierelle kumulatiiviset viime vuodelta. Niin mä saan niin kivat laskennalliset jäsenet. Mutta niin kuin nähdään, niin siinä joudutaan heti pyöräyttämään sitten tuommoinen MDX-lauseke, jolla se homma toteutetaan. Mutta, ja se vaatii, että täytyy sitä MDX:ää sitten siinä osata pyöritellä. MDX:llähän sinänsä syntakseltaan helppo, mutta toisaalta kun se ei tee mitään ilman niitä funktioita, niin on pakko opetella niitä MDX-funktioita sitten jonkin verran. Toinen esimerkiksi mikä on helppo tehdä kuutiomaisella tietokannalla, siinä on tilikartta tuossa. Ja nyt kun meillä on tilikartta, niin tilihan on tämmöinen parent-child-hierarkia tässä. Ja siellä on laskentasäännöt, siellä on itse asiassa useampaa suuntaa laskentasääntöjä täällä toteutettuna. Jos katsotaan vaikka täältä muutama kohta, niin esimerkiksi tuolla kun katsotaan, että mikä on nettotulos esimerkiksi tuossa kvartaalilla 1. Nettotulos 3,1 miljoonaa. No se on tuosta 4 miljoonasta vähennettynä verot. Eli täällä on laskenta, pystysuuntaisesti laskentasäännöt. Ja siellähän kun alaspäin mennään tässä, niin löytyy tosi tarkkaan esimerkiksi, että täytyy kaikki menotilit laskea yhteen, kaikki tulotilit laskea yhteen, mutta ne taas pitää vähentää keskenään. Taas verot pitää vähentää tästä ja näin päin pois. Ja tämä niin kuin on saatu laskentasäännöllä tosi siististi toteutettua. No sitten taas näin päin, täällä kun katsotaan, niin tietenkin sitten pitää summata nämä tiedot. Eli tuossa nähdään, että siinä on nyt sitten niin kuin tämä esimerkiksi verot summattuna tuolla tai tulot summattuna täällä, eli operating profit tuossa. Ja tuolla sitten nettotulos on se 7 miljoonaa summattuna niin kuin tälle koko vuodelle 2003. Mutta miten täällä esimerkiksi joku headcountti tai square footage, paljonko firmalla on neliöitä käytössä, niin näitähän taas ei ajan suhteen summata esimerkiksi. Niin kuin nähdään, niin siellä näkyy, että se totaali ei ole suinkaan summa tästä neljännesvuosien nuppiluvusta tai tilamääristä, vaan siellä on viimeinen näistä arvoista. Sinne voi pistää säännön, että onko se viimeinen, onko se keskiarvo vai mikä se on. Eli tässäkin niin kuin nähdään, että esimerkiksi tilityypeittäin osataan laskea oikein nämä tilien loppusummat tuolla niin kuin vuositasolla. Niin tämä on niin kuin tässä mielessä siisti parent-child-hierarkia, mikä on saatu aikaiseksi. Tämä olisi aika vaikea vääntää tabular-mallilla esimerkiksi, mutta tällä menee ihan sujuvasti
tällä mallilla. Ja jos näytän sitä ihan lyhyesti tuolta, niin minkälainen se on suunnittelupuoleltaan tämä, niin se olisi tuossa tilikuutio, niin nähdään, että se itse kuutio niin on rakenteeltaan kohtuullisen simppeli. Ei siellä montaa taulua ole taustalla, ei siellä dimensioitakaan ole kauhean montaa, siellä on aikaa. Ja itse tili, joka on se varsinainen hierarkia sitten täällä, jos sitä katsotaan puolestaan, niin sekin on aika simppeli loppujen lopuksi tämä itse dimensio täällä. Mutta siellä on taustalla paljon voimaa tässä mielessä, että kun siellä taulussa on suhde itseensä, niin heti saadaan hierarkia aikaiseksi ja tilit osaa laskea itsensä oikein aina seuraavalle tasolle yhteen tai vähentää tai eivät laske ollenkaan. Tässäkin esimerkiksi hierarkiassa, jos katsotaan asiaa tuossa, se ei ollut siellä. Tuolla näkyy esimerkiksi nämä tilit, niin jos katsotaan täältä vielä eteenpäin vaikkapa joku operating expense, operating profit, niin siellä me nähdään, että siellä on esimerkiksi täällä niin kulut 3,7 miljoonaa ensimmäisellä kvartaalilla. Jos avataan toi tarkemmin auki, niin nähdään, että siellä niitä kuluja on aika paljon täällä, jossa työkulut on suurimmat, mutta nehän ensin pitää laskea yhteen siis kaikkinensa tuonne operating expenses puolelle ja sitten vasta vähennetään tuosta gross marginista ja saadaan operating profit. Laskenta menee ihan niin kuin pitää. Tämä niin kuin tällä tasolla toimii varsin fiksusti. Että tässä niin kuin muutamia eroavaisuuksia näistä, mutta että varmasti AS Tabular tulee olemaan se semmoinen nopea kehitystyökalu ja saadaan niin kuin erittäin nopeasti tuloksia aikaiseksi, saadaan se tuotantoon. Loppukäyttäjän kannalta sitten tuommoinen niin kuin esimerkiksi myyntien katsominen, niin sehän näyttää täsmälleen samalta täällä Excelin puolella, sitten kun halutaan esimerkiksi näitä tutkia. Se on täsmälleen saman näköinen näkymä tässä. Oli siellä sitten taustalla se tabular tai monidimensioinen malli. Tässä ei ole eroa tällä puolella. Et käyttäjän kokemus on tässä saman näköinen. No ihan yhden mainoksen pistän tähän vielä loppuun tuosta, ennen kuin päästän Janin tähän. Eli meillä on tuollainen Power Pivot Workshop, jonka vetää tuo Marko Russo, joka on tämän alan guruja, niin tuossa ensi kuun aikana löytyy tuollainen. Mutta muuten nyt mä päästän sitten Janin tässä vauhtiin. Ja data miningin kanssa lähdetään liikkeelle. Okei, me tehdään pikku switchi tässä lennosta. Yksi, kaksi. No niin, hyvin kuuluu. Pieni hetki. Kytken muun muassa kännykkäni pois päältä. No niin, saatiin sinne näkymä aikaiseksi. Eli tosiaankin seuraavat noin 35 minuuttia kerron teille data miningista. Aluksi ihan tämmöinen pistokoe. Käsi ylös, kuinka moni on data miningin kanssa työskennellyt tai ylipäätään tutustunut aiheeseen. Muutamia henkilöitä. Sanotaan, että noin 5% populaatiosta. Joo. Eli olen tosiaan Jani Savolainen ja toimin toimitusjohtajana ja pääarkkitehtina DP Pro Oy nimisessä yrityksessä. Ensin lyhyesti yrityksestä. Eli on tosiaan viime vuonna perustettu konsultointiyritys ja keskittyy nimenomaan data management ja business intelligence konsultointiin. Siellä tiettyihin osa-alueisiin, erityisesti konsernin tietovarastointiin ja ihan strategiatyöstä sitten implementaatioon,
hankkeisiin. Pääpainona kuitenkin implementaatiohankkeet. Ja sitten tämän lisäksi tietokanta-intensiivisiin järjestelmätoteutuksiin, integraatioarkkitehtuureihin, data miningiin ja suorituskyvyn optimointiin SQL-server-ympäristössä. Ja tosiaankin asiakaskunta on keskisuuria ja suuryrityksiä, ja tuossa on sitten organisaation päätoimialat. Mutta sitten varsinaiseen agendaan, eli tässä käydään läpi ensin vähän sitä, että no mitä se data mining on, ja se on varmaan ihan hyväkin sillä perusteella, mitä tuossa kysyin, ja siksi varmaan täällä olettekin, ja siksi myös tämä luento on luokiteltu level 300 tasolle. Tässä ei ole tarkoitus puhua sellaisia asioita, että sitten olisi se 5%, joka tästä porukasta jotain ymmärtää, vaan enemmänkin avata nyt sitä ovea tähän data miningiin, joka monta kertaa nähdään suurimpana lisäarvon tuojana siihen konsernin tietovarastoon tai johonkin operatiiviseen dataan, mitä joissain vaikkapa kassarekisteritiedot tai mitä ikinä se onkaan sitten voisi olla. Nyt sitten tarkoitus on käydä ensin tätä teoriaa maksimissaan varttituntia, käyttää sitten parikymmentä minuuttia demoon. Olen tuossa rakentanut testipopulaation, joka tullaan sitten analysoimaan parilla tiedonlouhinnan algoritmilla SQL Server 2012 päällä, ja myöskin sen pohjalta sitten tätä dataa sovittamaan sitten uuteen datapopulaatioon ja sen perusteella tekemään tiettyjä toimenpiteitä. Siihen myöhemmin mennään hieman tarkemmin. Ja sitten, että mitä se nyt loppujen lopuksi sitten on, tuo data mining. Kyllähän niin kuin ennen kaikkea kysymys on siitä, että jos meillä on paljon kohinaa, valtava määrä informaatiota tietovarastossa, teratavuja, petatavuja, dataa, paljon transaktionaalisia tapahtumia ja sitten nousee se ajatus, että kun ei enää pystytä silmämääräisesti erottamaan minkään raporttien kautta, että mitäköhän eri syy-seuraussuhteita eri tietojäsenillä, diskreeteillä ja sitten jatkuvilla tietojäsenillä, eli tämmöisillä luokittelevilla, niin kuin vaikka joku tuotteen väri, se on selkeä diskreetti, ja sitten taas niin kuin joku numeroarvo, jolla voidaan tehdä mitä tahansa laskutoimituksia, tämmöinen jatkuva arvo, niin mitä niillä voisi olla. Vaikkapa nyt pohditaan sitten esimerkiksi ostoskäyttäytymistä, mitä tullaan muuten kohta analysoimaan. Ja siinä kuitenkin on sitten miningissakin, että et täytyy muistaa, että tämä ei ole sillä tavalla eksaktista newtonilaista tiedettä, että on aina soveltavaa tiedettä. Otetaan käyttöön tiettyjä algoritmeja, jotka on todettu hyväksi havaittu, kun on riittävä iso datapopulaatio, ja sitten pyritään ennustamaan sen historian perusteella tai sen ilmiön perusteella, havaitsemaan sieltä laajalaisuuksia eri ominaisuuksien suhteen, niin sit sitä kautta päästään parempiin tuloksiin, kun toimitaan niiden ennusteiden mukaan kuin ennen. Absoluuttisiin tuloksiin tuskin koskaan päätetään. Ja yksistään sen takia, että jos ajatellaan yrityksen liiketoimintaa, niin se historia on tapahtunut silloin, kun ne tapahtumat ovat tapahtuneet, mutta jos se nyt on vaikka jotain vähittäistavarakauppaa, niin jokainen ihminen on yksilö, eikä varmasti yksilöistä kaikkea tarvittavaa tietoa pystytäkään profiloimaan, tai sitten jos meillä on joku järjestelmä, johon vaikuttaa vaikka globaali markkina tuolla finanssipuolella, niin meidän on hyvin hankala saada kaikkea sitä ulkoista liiketoimintatietoa niin tarkasti, että me pystyttäisiin dataminingin avulla yhdistämään nämä kaksi osa-aluetta ja sillä tavalla ikään kuin sillä vanhalla tiedolla aina pääsemään ideaaliseen oikeaan tulokseen. Varsinkin näin, jos koko niin kuin, esimerkiksi markkinan käyttäytyminen muuttuu, kuten esimerkiksi ollaan nyt julkisuudessa saatu seurata erinäisiä vaihteluita tähän niin kuin haasteeseen liittyen. Ja sitten tuossa nyt on joitakin käytännön sovellutuksia. Internetmyynti on yksi. Esimerkiksi jos nyt, no Amazoniahan käytetty paljon esimerkkinä tästä
taisi olla ensimmäisiä jenkkifirma, joka alkoi käyttää tämän tyyppistä tuolla internetissä tämän tyyppistä toimintaa. Eli lähdettiin tekemään ostoskorianalyysiä. Se on hyvin yksinkertainen, sieltä yksinkertaisemmasta päästä datamining algoritmeja. Siinä on idea se, että kun tiedetään, että mitä tuotteita ylipäätään se koko populaatio, eli kaikki ne ostajat ostavat, niin tutkitaan sitä, että kun on tehty ostotilaus, siinä yhteydessä on valittu sinne koriin useampi tuote sitten. Ja tällä tavalla sitten usein on vähän niin, että joltain aihealueelta, vaikkapa nyt te menette jonnekin nettikauppaan, ja oli hyviä luentoja, että mä tarvitsen kirjan Olapista ja dataminingista ja sitten vielä vaikka jostain tilastotieteestä. Ja sitten jos menee sinne Amazonia, ehkä monella muulla on tullut samanlaisia ajatuksia sitten, niin siitä tiedosta on sitten analysoitu ja todettu, että jos se henkilö nyt valitsee sinne ostoskoriin tämä Olappi-kirja, niin kannattaa sitten suositella varmaan jotain MDX-kirjaa ja sitten kannattaa sillä hetkellä suositella myös ehkä jotain muuta kirjaa, joka liittyy tähän alueeseen. Ja sehän on hyvin niin kuin isoloitu joukko tämmöiseen niin kuin kvantitatiiviseen analyysiin. Pystytään ihan tarkka prosentti sanomaan, mikä siihen hetkeen asti on toiminut ja sen perusteella ehkä ne pari kolme kuuminta matchia kannattaa nostaa, jos ne ylittää tietyn prosentin, millä ihmiset niitä on ostaneet. Tokihan tätä voisi viedä pidemmälle, että havaitaan, että mistä päin se henkilö nyt oli maailmaa tullut ja ynnä muuta, mutta se on sitten enemmän web intelligence puolta, mutta näitä voidaan tällä tavalla yhdistää näitä eri osa-alueita, että ei vaan tarvitse tuottaa sitä dataa, vaan myöskin sitä metadataa voidaan hyödyntää sitten dataminingissa. Sitten jotain muita asioita, roskapostisuodatus, se on vähän haastavampi, siellä joudutaan tekemään kvalitatiivista analyysiä, sillä tavalla haastavampi, koska siellä ei ole niin kultaisia sääntöjä ja sen datan laatu vaihtelee niin kovin paljon, ja kun ihmiset kirjoittelee niin monenlaisia viestejä ja ne tulee niin monenlaisista paikoista ja ne saattaa olla silti tärkeä tietoa. Kuinka monella on muuten tullut roskaposti suodattimeen tärkeitä meille joskus? No niin, käsiä nousee. Ja tällä kertaa se oli 30% populaatiosta. Mielenkiintoista. No joo, eli tässä joitakin esimerkkejä. Ja sitten tänään nyt mennään enemmän tuonne myynti- ja markkinointipuolelle sitten. Tämän esimerkin kanssa. Microsoft Data Mining, mitä se tarjoaa? Eli kuten tuossa Korhosen Pekka jo alustikin, tosiaan SQL 2012 Analysis Services. Data mining on ollut jo 2000 SQL-serveristä lähtien, ja se on myöskin ensimmäinen kerta, jolloin itse tutustuin data miningiin. Silloin se tosin ei Suomessa en oikein hirveästi tiedä, että kuka olisi käyttänyt vielä SQL-serverin päällä. Jotkut toimialat on kyllä Suomessakin data miningia jo käyttänyt varmaan 20 vuotta. Ja sitten on tosiaan toissapäivänä julkaistu SQL 2012 Data Mining Add-in for Office 2010. Ja sen saa nyt 64-bittisenä. Siinä on tuo aikaisempi versio 32-bittinen. Se oli ehkä vähän kuin voi sanoa, että semmoinen köykäisempi versio kuin tämä Analysis Servicen vastaava. Mut nyt tässä 2010-säkin, niin kyllä siellä niin en ole sattuneesta syystä hirveästi ehtinyt sitä testailemaan, ja muutenkin keskityn enemmän tuohon Analysis Servicen puolelle, mutta varmasti sielläkin parannuksia on tullut. Jo yksistään tuo, että sen saa nyt asennettua tuohon 2010, niin on niin kuin hyvinkin positiivista. Näin. Sitten datamining projektin elinkaari, että mitä vaiheita siinä on kuinka me niinku ylipäätään niinku tiedetään, että voiko dataminingia käyttää. Sieltä mä nostan tuossa, kun puhun tuota kakkosvaihetta, eli tuota transformia, lähden tätä valmistelua ja louhintaa, niin mä nostan sieltä joitakin asioita esille, mitkä on aika oleellisia. Yksi on tiedon laatu, joka on taas tietovarastoinnissa tärkeä. Te ette tee mitään semmoisella datapopulaatiolla, josta te ette tiedä riittävästi ensinnäkään
siihen dataan liittyvää laadullista näkökulmaa, joka on tietysti normaali jakamia määriteltäessä kyllä käy sitten ilmi, jos näin ei ole. Ja sitten toisaalta, jos sitä business-ongelmaa ei ole tunnistettu, niin on haastava lähteä. Toki voidaan tehdä tämmöistä myös niin kuin analyysiä, jossa sitten lähdetään vaan niin kuin selvittämään, että mitä lainalaisuuksia siellä voisi olla sitten, vaikka joku neural networks tai jos lähdetään klusteroimaan. Mutta kuitenkin se business-ongelman tunnistaminenhan tarkoittaisi nyt arkipäiväisesti sitä, että nyt esimerkiksi, niin kuin tässä minun esimerkissäni, jolloin säästän sitten aikaa enemmän siihen työkalun toiminnallisuuden esittelemiseen, on se, että tässä on nyt kuvitteellinen autokauppaketju, joka on nyt myynyt autoja ihmisille, ja näiden myyntien yhteydessä he ovat saaneet henkilöiltä sitten luvan tiettyjä tietoja pitää yllä. Sieltä löytyy ikä ostohetkellä. Hauska vitsi. Sukupuoli. Ja sitten sieltä löytyy auton väri ja malli. Toki niitä, siis merkki, niitä voisi olla enemmänkin, mutta jotta tämä idea käy niin kuin esille, varsinkin niin kuin uusille, niin pidetään niin kuin muuttujien määrä vähäisenä, ja sitä kautta niin kuin ymmärretään paremmin sitä tietoa. No, tässä ollaan lähdetty siitä ajatuksesta, että nyt kun mennään tänne classification puolelle niin kuin algoritmeihin, että jos me vertailtaisiin nyt keskenään näitä eri diskreettejä muuttujia ja tutkitaan, että jos me tutkittaisiin sitä, että kuinka suurella todennäköisyydellä ostetaan jotain tietyllä ominaisuuksilla varustettu henkilö tulee ostaa jonkun tietynlaisen auton, jos siellä on toistuvaa käyttäytymistä. Voitte kuvitella, että näitä olisi paljon enemmän näitä arvoja, ja mitä isompi se ketju olisi, joka myisi niitä autoja, niin aina enemmän sille lisäarvoa tulisi siitä, jos tämä analysoitasi. Puhtaasti jo kohden markkinoinnin kannalta. Tai että jos lähetetään joku lehtinen kotiin, tässä on monia sovellutuksia, jos me halutaan nyt vaikka, että no ehkä mä pidän teitä vielä vähän jännityksessä, mä tuon esille myöhemmin, että mitä tässä nyt sitten löydetään kohta. Toivon mukaan, kunhan se olla, ettei sieltä löydy mitään. Niin silloin mennään tosiaan tässä esimerkissä nyt sitten niin kuin decision trees ja naive-based algoritmeja, jotka tätä asiaa sitten tutkivat. No sitten on lähdetiedon valmistelu ja louhinta, ja se valmistelu on hirmu tärkeä asia. Jos analyytikko, siis se henkilö, se voi olla yhtä hyvin koodari, mutta häntä kutsutaan analyytikoksi silloin, kun hän louhii dataa, mikä on tietysti kiva asia. Analyyttisyys on aina hienoa ja kuulostaa jotenkin kivalta. Ja siinä on tärkeää se, että suoritetaan ensin sitä datan puhdistusta, jos siellä on kaikkia nollia ja puuttuvia kenttiä, sen sellaisia, niin nehän vääristää sitä datan distribuutiota normaalijakaumalla. Ja siihen on erilaisia metodeja, että halutaanko me korvata se data vai lasketaanko me ensin mediaani, mikä on toinen vaihtoehto, ja annetaan sille sen mediaaniarvo, niin ei ainakaan sitten vääristä niin kuin muita jäseniä, mutta siinä on tietysti se ongelma se, että tietyssä esimerkiksi classification-algoritmeissa se vääristää sitä tulosta, koska sillä on silti olemassa se arvo siellä mediaan. No nyt sitten tietyissä erikoistapauksissa, tietysti aina näin. Mutta nyt sitten kun lähdetään miettimään sitä, että mitä meidän tulee tuntea siitä datasta, niin myös sitten, että se datapopulaatio, se on riittävän iso, mitä pienempi se otos on, mitä pienempi siitä perusjoukosta se osajoukko on. Ja sitten myöskin se, että jos se on luonteeltaan niin kuin sekvenssejä, niin silloin ei pitää kiinnittää huomiota siihen, että minkälainen otos me otetaan. Satunnaisotos niin kuin on ihan hyvä vaihtoehto tietyissä tilanteissa, eli random generaattorilla haetaan se data sieltä ensin siihen varsinaiseen mining-modeliin, training-settiin, ja sitten siitä samasta setistä se toinen osajoukko, se testisetti sitten, niin sitä vasten testataan, että miten hyvin se toimii, tai eri algoritmit toimii, ja katsotaan, että mikä tuo eniten nostetta versus random-arvaukselle. Sekin selviää tuossa kohta vähän konkreettisemmin, että mitä mä tarkoitan. Mutta myöskin sitten tärkeitä asioita on se, että tunnette tosiaan mediaanin ja sitten myöskin normaalijakauman. Ja sitten on tämmöisiä käsitteitä tietysti kuin skew ja
kurtosis, millä tutkitaan sit sitä, että onko se kellokäyrä sellainen mahdollisimman siisti. Ei tule häntiä ja se ei ole mitenkään pakkautunut siihen keskelle tai vääristynyt jommalta kummalta puolelta. Nämä myöskin kertoo sit siitä niin kuin datapopulaatioon liittyvistä haasteista. Näitä ei tosi pidä säikähtää, jos teillä on vaan voisiko sanoa hitommoinen määrä dataa ja te haluatte sitä sitten analysoida, niin nämä vaiheet on kuitenkin hyvin yksinkertaisia suorittaa, kunhan vaan ymmärtää, että minkälainen se datan luonne on ja minkälainen otantamenetelmä, käytetäänkö systemaattista vai satunnaista otantaa vai onko se sitten johonkin niin kuin, osajoukkoluokittelua ennen tätä, joka on myös niin kuin kolmas vaihtoehto tässä. Ja nyt sitten tämän jälkeen, sitten, kun tämä valmistelu on tehty, sitten me noin seuraavat vaiheet, mitä tuossa on, niin tulen näyttämään, sitten luodaan se, mä oon jo valmistellut sen datan, eli siihen ei tarvitse käyttää niin kuin aikaa, että datan valmistelijoita kyllä löytyy varmaan yrityksistä, että se ei ole, ja toisaalta se voidaan yhtä hyvin tässäkin tehdä, mutta se ei hirveästi sitä Microsoftin työkalua näytä. No joo, ja sitten sen jälkeen on, tämän transfer-vaiheen jälkeen, minkä tuun kohta näyttämään, on sitten toimintaa, mitä tästä datasta hyödytään. Aijaa, tuommoinen ilmiö. Ahaa, että tämä havaitsee, että esimerkiksi nyt jos joku väestöjärjestelmä, se havaitsee, että itse asiassa kaikki sekä miehet että naiset, jotka on syntynyt vaikka nyt 198 vuotta sitten tai sitä kauemmin, niin ovat kuolleita. No, tämmöisestä tiedosta varmasti ei hirveästi ole hyötyä, vaikka hieno 100% tulee sinne ja papukajan merkki. Mutta joka tapauksessa nyt lähden sitten käymään läpi tätä mielenkiintoista osiota. Ja vielä mainittakoon, että jos niitä tuloksia ei mitata, että tuottaako se meidän toiminta, vaikka korjattu mainoskampanja, muutetaan meidän vaikkapa kokonaan maantieteellisiä markkinointikampanjoiden niin kuin sisältöjä ja katsotaan, miten ostajan käyttäytyminen muuttuu, tai tiisereitä, mitä webisivulle tulee, että nyt kun tämä ihminen tulikin niin kuin täältä maasta, niin älä nyt tämän värisiä tuotteita myy. Että niin kuin vaikka, totta kai sä laitat kanadalaisille ne punaiset tuotteet sinne, ja sitten niin kuin jos sä tuut taas jostain Australiasta, niin älä nyt vaan laita niitä punaisia tuotteita sinne niin kuin ensimmäisenä näkyy. Tämmöisiä asioita esimerkiksi, ne on hyvin helppoja tehdä datamining. Ja toki paljon monimutkaisempiakin asioita. Niin se, jos ei pystytä mittaamaan sitä tulosta, niin ei tiedetä, että tuliko siihen nostetta, eikä vaan pelkästään siihen otokseen, mitä tehtiin, tai siihen suspektijoukkoon, jolle me vaikka ne markkinakampanjat, mailikampanjat lähetettiin. Ja nyt sitten tuon demon aika. Eli täällä näkyy teillekin, tuossa aamupäivällä pidin tietovarastoinnista Olavista luentoa ja nyt sitten sen takia täällä on tämmöinen DV. Mutta kuten nähdään, täällä on meillä tämmöinen taulu kuin Car Buyers, auton ostajat. Tämä nyt on sen kuvitteellisen ketjun autot. Tämä on minun omin pikkukätösin askartelemani taulu, jossa on dataa. Täällä on henkilön sukupuolta ikäjakaumaa. Selkeästi diskreetti. Sitten on tosiaan, kuten mainitsin, täältä löytyy auton väriä ja sitten tuo onko naimisissa vai sinkku, ja sitten sieltä löytyy autobrändejä, kuvitteellisia nämäkin, kuten varmasti havaitsette, ehkä hyvä näin. Ja nyt meillä on myös Buyer Suspects-lista, joka on nyt se mahdollisen kohdemarkkinoinnin lista, ja tässä on ajatus ollut se, että asiakas ei vielä tiedä, mitä datasta löytyy, mutta he haluavat, että he voisivat kaikki heidän markkinointikampanjat kohdistaa niin, että se henkilöityisi heidän webisivuillaan ja sitten kun he lähettävät teille niitä, tervetuloa taas huoltoon, osta meiltä auto, niin se olisi juuri sellainen, se vaikkapa kansilehti, että se ei
varmasti, tai se kirjekuori, että se ei jää avaamatta. Tai näin. Esimerkiksi näin, näihin sovellustarkoituksiin. Ja nyt kun mennään sitten tota, niin tänne tota, louhimaan. Ja kuten tuossa Pekkakin mainitsi, että ensin pitää tehdä datasource vievi. No nyt näette, miten helppoa se täällä multidimensionalla on. Tämä on vähän samantyyppinen, ajatellaan joku, jos meillä on jossain muussa BI-työkalussa voi olla joku semanttinen välikerros, niin tuo datasource vievihän mahdollistaa sen, että sinne voidaan tuoda, ja siellä voidaan tehdä erilaisia queryitä ja calculationia, millä voidaan liittää muutakin dataa ja sinne, että ei tarvitse olla kaiken dimensiomallinnettua todellakaan, mitä tuoda. Ja tämä on tärkeä havainto, ne on flättiä dataa, mitä data mining syö. Eli se on niin kuin taulu, hyvin yksinkertaista, siis se datapopulaation tekeminen, kunhan sieltä löytyy se avain. Henkilö, hänellä on joku tietty, vaikka nyt ostotapahtuma, henkilöidentiteettiähän tänne ei tarvitse tuoda ja voisi olla vähän hassuakin, jos näin olisi. Mutta ei tarvitse muuta kuin henkilöstä luokittelevat tekijät ja sitten se hinta siihen ja mining hoitaa sitten loput. Ja siellä on siis se avain ja sitten on luokittelevat tekijät, sitten joku tietty esimerkiksi hinta tai lukumäärä ja sitten päästään varsinaiseen asiaan. No tuosta mä nyt sitten luon tämän projektin, eli tota, niin, täällä on hauska nimi ollut aikaisemmin. Tuommoinen testi, mikä tuli tuossa tästä tehtyä, että kaikki toimii. Nyt voitaisiin antaa sille joku hieman inhimillisempi nimi. Olkoon se sitten semmoinen kuin... Tietysti on hyvä, että projekti on tuossa vierellä demoefektin varalta, jota emme tietysti missään olosuhteessa toivo tulevan. Laitetaan sen nimeksi vain Data Mining Autot. Ja valitaan se. Ja tämän jälkeen sitten syötetään tähän tämä nimi. Ja tuossa nyt ei näy tuo koko teksti, mutta... Business Intelligence siitä tosiaan tulee tuosta projektityypistä ja se nyt voi olla sitten autot. Noin. Ja näin tämä Analysis Services sitten Visual Studio 2010 on muuten se työkalu, jolla 2012 tehdään tätä. Eli ennen kuin oli Business Intelligence Development Studio, niin ei tarvi enää erillistä työkalua siinä. Nyt me tästä ensin halutaan datasource, eli sehän oli se DV, ja sehän oli muistaakseni jotain tämmöistä, ja sitten siihen laitetaan tuosta service-akkontti, kun se nyt semmoisella siellä pyörii, ja annetaan nimeksi DV, noin. Sitten vielä ehkä katsotaan tuosta, että tota, saadaan savut niin kutsutusti toimii. Datasource vievin luonti. Next. Joo, DV on se, mistä se tehdään, ja mehän ei nyt tarvita tänne muuta kuin halutaan car buyers, ja sitten buyer suspects-taulu, mitä en äsken näyttänyt, mutta tämä on siitä viekas, että meillä on suspektilista. Siellä on henkilön sähköpostiosoite, ja tästä henkilöstä me ollaan saatu kerättyä jonkun toisen järjestelmän kautta samat tiedot. Siellä on hänen siviilisääty, siellä on hänen kaikki nämä vastaavat muut luokittelevat tekijät, mitä oli tuossa. Ja siinä on nyt kohdemarkkinoinnin voima. Ei siinä vaan, että me analysoidaan jotain, vaan me voidaan yhdistää suspektidataa ja poimia ne prospektit ja kohdentaa meidän liiketoiminnan päätökset sinne. Otetaan ne tästä. Ja sitten annetaan tälle kaikessa viisaudessamme nimeksi DVDSV, eli Data Source Vievi. Ja näin se generoituu tähän. Nämähän on kaksi erillistä taulua täällä, että niistä ei tarvitse välittää. Tänne voisi tosiaan tuosta, jos mä nyt sitten oikealla klikkaan, niin lisätä niin kuin named queryitä muun muassa, jotka tulisi jostain sitten ihan muualta. Voisi tehdä tiettyä yhdistelyä näistä datoista.
jolla voidaan luoda vajaasta skeemasta jotain jalostetumpaa. Tai jos on ongelma se, että se osajärjestelmä siellä takana, niin sitä ei saa muuttaa. Niin silloin tällä NamedQuerylla saa vielä aika paljon lisää. Siellä on kuitenkin SQL-ilmaisuvoima takana. Näin. No nyt seuraava asia. Kuutioita ei tarvitse mennä. Mennään suoraan nyt mining structureen. No mehän ollaan louhimassa. Tuutte huomaamaan, tämä on oikeasti helppoa. Voidaan puhua paljon asioita tietysti, mutta tämä itse tekeminen on oikeasti helppoa. Tästä next. No, mehän otetaan se data, existing relational database or data warehouse, next. Mistä se löytyy, mitä algoritmia käytät? No sehän oli se decision tree, sopii tähän tilanteeseen oikein hyvin, kun ei oikein tiedetä, että mitä halutaan ja mitkä ne jäsenet nyt voisi olla, mitkä on mielenkiintoisia, niin silloin mennään tällä ja halutaan niin kuin niiden eri variaatioiden, kombinaatioiden suhteen jakaumia sitten sen prediktoitavan jäsenen suhteen. No sitten on datasource vievi, no sehän oli tämä mikä oli. Sen jälkeen pitäisi valita, että mikä se sun keissi on, joka nyt oli siellä presentaatiossa. No sehän on juuri tämä. Valitaan car buyers, eli jo ostaneet, meiltä autoja ostaneet. Ja sitten tässä tulee tämä oleellinen vaihe, eli tässä nyt pitää määritellä, ensimmäisenä primary key löytyy tuosta. Sitten me halutaan sinne analyysiin mukaan, että onko merkitystä marital status, gender, car color, car brand, age group. Otetaan ne kaikki mukaan, katsotaan mitä se sanoo, tuleeko liikaa dataa. Sitten nyt tärkeä. Meidän täytyy tässä tehdä pieni kompromissi, mitä kaikkia, nyt meidän täytyy valita se kiinnekohta, eli minkä esiintymisen todennäköisyyttä me näiden inputtiarvojen suhteen halutaan. Eli mä nyt haluan tietää, että mulla on oletus, että jotenkin auton väri ja sitten nämä muut jutut, niin niissä voisi olla jotain merkitystä. Sen takia mä haluan analysoida nimenomaan auton väriä, eli miten siinä jakauma menee, tuleeko siellä nyt sitten isoakin huojuntaa. Ja otetaan sitten inputtiparametreiksi, että mitä eri polkuja se voi saada, niin anteeksi, primary keytä ei tietysti oteta. Se ei oikein sovellu. Noin, eli valitaan nämä. Jos mä painan tuosta suggest, niin mä näen, että mitä ylipäätään suositellaan, että kannattaisi valita. No tästä nyt näyttäisi siltä, että autolla ei niin kuin, automerkillä ei hirveästi olisi merkitystä, mutta otetaan se nyt kiusalla sinne sitten mukaan. Ja sitten tuo key-kolumni tuosta, niin laitetaan se takaisin kiiksi, että päästään tuossa Witchardissa eteenpäin. Näin. Eli sitten seuraava vaihe, tuosta voidaan painaa detect, niin se saman tien tunnistaa, että minkä tyyppinen variable se oli, eli kenttä, tietokenttä, on variable täällä miningissa, se on muuttuja. Ja sille muuttujalle tulee erilaisia arvoja, ja sitten nämä algoritmit jauhaa ja laskee niitä, ja sen perusteella tehdään toimintaa. Nyt kun nämä on kaikki diskreetteja, niin se tarkoittaa juuri sitä, että ne ovat luokittelevia jäseniä. Jos ne olisi kontinuos, täällähän on muitakin vaihtoehtoja, niin sitten ne olisivat eri tarkoitukseen. Karkeasti ne voidaan jaotella neljään eri tyyppiin. Nyt sitten seuraavaksi testing set. Tämä on myös tärkeä vaihe. Testisetti tarkoittaa nyt sitä otosta siitä koko populaatiosta, mikä meillä tuossa on. Se on se, minkä perusteella se malli tehdään. Eli mitä isompi se on, jos se osajoukko, varsinkin jos se niin kuin datapopulaatio on pieni, niin sen paremmin se malli tulee todennäköisesti toimimaan. Pienellä otoksella on se vaara, että se vääristää. Puhutaan näistä virhemarginaaleista, mitä joskus jossain vaaligallupeissakin on nähty. Laitetaan siihen nyt tämmöinen Salomonin tuomio 50-50, koska sitten meillä jää vielä 50% sitä dataa kokeilla, että no miten hyvin se malli, mitä me löydettiin, niin miten hyvin se toimi. Eli se testaa sitten sitä loppua dataa vasten sen mallin. Tuosta next. Ja annetaan sille nimeksi, no se voi olla toi, ja tuohon sitten decision tree, eli DTR.
eikä porautumista. Finish. Ja seuraavaksi tässä on tämä mining structure, mikä näkyy, mikä luotiin. Tämä on siis se mining structure. Nyt mennään sinne mining modeliin. Mä laitan tästä vähän sivuun näitä muita ikkunoita, jotka ovat vähemmän oleellisia. Tuskin tarvitsemme SSIS-toolboxia, emme ole enää putsaamassa tätä dataa analyysivalmiuteen. Niin havaitaan tässä mining modelissa, että meillä on tosiaan nyt toi valittu tuo auton väri, mitä lähdetään. No sitten lähdetään mining model vieväri. Ja sitten hän sanoo, että pitäisi varmaan prosessoida tämä malli ensin. Hyväksymme sen, kestää tovin, nyt nähdään, että se lähtee deployaan prosessoimaan, jees, jees, ja sitten ei muuta kuin hanaa, kun saadaan toi runkin vielä näkymään tuolta. Process full, on niin vähän dataa, että ei pitäisi kauan kestää, muutamia sekunteja, noin, ja nähdään, että onnistuneesti suoritettu. Nyt meillä on se malli, ja sen se tuohon visualisoi. Näin, ja nyt nähdään tässä Mining Legendillä prosentuaalinen jakauma. Ensinnäkin teen tiettyä stilisointia. Täällä mulla on nyt nämä levelit. Pudotetaan ne yhteen, on vähän helpompi ymmärtää. Histogrammeja voi nyt olla vaikka 8. Värejäkin on varmaan sen verran. Klikataan kaikki, jolloin nähdään distribuutio näiden suhteen. Havaitaan, että eniten koko datapopulaatiosta on ostettu punaisia autoja jopa yli 32%. No, tämä nyt ei vielä ihmeellinen. Tämähän saa niin kuin SQL-lauseella ja tehtyä ja näin. Mutta sitten kun siirrytään seuraavalle tasolle tässä päätöspuussa, tämä värin intensiteetti kertoo, mitä tummempi väri, sen korkeampi korrelaatio. Ja aina semmoisissa tummissa poluissa jotain todella korreloivaa ja vaaleissa poluissa jotain todella merkityksetöntä. Me voidaan myös oppia, että mikä ei ole liiketoiminnan kannalta niin kuin merkittävä. Ja tästä nyt sitten nähdään, että kun avataan tämä koko puu, niin sitten otetaan analysoitavaksi se punainen, koska siellä nyt oli paljon liikevaihtoa ilmeisesti, eli kaikki punaiset autot ovat tosi halpoja, niin täältä pitäisi havaita jotain mielenkiintoista. Ahaa, oho, onpa tummaa tuolla. Eli jos henkilö on 18-25-vuotias, hänen sukupuolensa on nainen, ja hän ei ole naimisissa, mikä tässä tapauksessa tarkoittaa, että hän on sinkku, on todella korkea korrelaatio. Ja kun tarkastellaan, että no nyt tuli väärä legendi tuohon, oho, siellähän oli hurja prosentti, se oli 95,23. Siinä. No, tehdään niin, että kun meillä on se suspektilista, siellä on paljon ihmisiä, niin nytten, jos tämä malli osoittautuu tuolla liftissä paremmaksi kuin randomiarvaus, eli se on todennettu sillä datalla, niin tehdään nyt tässä vielä sellainen, että tehdään tuossa SQL-kysely, joka tuottaa semmoisen datajoukon, missä me voidaan suunnata niin, että kun ne lähtee ne mailit, niin sitten voidaan kaikki ne, jotka ovat näillä tällä toteumalla, tietyllä prosentilla ne voi määritellä tuossa. Tässä tulee mielenkiintoisia vaiheita vielä. Pyydän pientä malttia. Tämä 2-3 minuuttia menee yli tämän ajan, mutta tässä olisi vielä mielenkiintoiset vaiheet, jos maltatte. Toki jaloillakin voi äänestää. Niin voidaan tehdä esimerkiksi niin, että tehdään maililista, joka sitten lähettää sellaisen sähköpostin sille henkilölle, jossa on sitten se punainen auto juuri tämän arkkityypin edustajilla, koska jos hän ostaa, niin hän ostaa punaisen auton, ei väliä merkillä tai jollain muulla asia. No nyt sitten katsotaan tätä, että kuinka hyvin tehdään vielä varmuudeksi niin, että tuodaan toinen mining-modeli rinnalle tähän. Otetaan Bayesilainen algoritmi, joka vertailee, se on simppelimpi, se vertailee vaan niin kuin keskenään se jakaa niin kuin vielä atomisemmalle tasolle tämän dataa, mutta sitä voi tulkita samantyyppisesti, kun laitetaan sille nyt nimeksi sitten vaikka, että autot jos sitä nyt sitten vaikka nimeäisi Naive Bayes, NBA.
näin. Nyt tämä täytyy vielä prosessoida. Se ei vie sen kauempaa kuin äskenkään. Ja no, se on täällä, mutta johtuen tuosta aikarajoituksesta, niin sitä ei nyt sen kummemmin analysoida. On tärkeämpää, että miten todennetaan nyt ne tulokset oikeaa dataa vasten ja sitten miten se maili saadaan generoitua. Eli siihen vielä ne 2-3 minuuttia tässä menee. Noin, ja sitten kun saadaan vielä tuo prosessointi valmiiksi, noin. Tänne tuli tässä vielä Dependency Network, joka nyt esittää, että nimenomaan bayesilaisella algoritmilla voimakkain korrelaatio ikäryhmän suhteen, toiseksi voimakkain sukupuoli ja sitten marital status ja decision trees, johon nyt siirryn ja jota en enää muuta, niin siellä Dependency Networkin lainalaisuudet ovat yhtäläiset, joten ilmeisen saman suuntaistuvat tulokset, nämä yleensä kompensoivat toisiaan hyvin, että niitä on hyvä katsoa, että kumpi antaa tarkemman lopputuloksen. Mennään on mining accuracy chartille, otetaan Karkorolin predict valueksi punainen, koska sitä tässä yritetään nyt prediktoida, ja nytten valitaan nimenomaan mining structure test cases, eli se populaatio, mitä ei käytetty, ja lift chartilla tarkastetaan, miten hyvin tämä toimii. Ja nyt nähdään, että tuo sininen nuoli tuossa kertoo sen, että tämä kyseinen datapopulaatio, jos oltaisiin random-arvauksilla tehty, se esittää tuommoista veikkaustodennäköisyyden onnistumista, eli tuolla on 100% tapauksista. No niin, 100% tapauksista tiedetään, niin silloin tietysti tiedetään. Ja tuossa näkyy ideaalimalli. Ja aika lähelle ideaalia tämä decision trees pääsee. Se pääsee aika hyvin arvoihin. Nähdään jo, että tuommoisella 75-80% koko datapopulaatiosta päästään niin kuin hyvin eksaktiin tietoon. Ja vähän huonommin pärjäilee tuo naive base, mutta ei paljon tässä mallissa. No, joskus mallikohtaisia, ne ei aina mene näin, että jompikumpi on aina parempi. No, nyt me mennään tuonne data model prediction, ja tuosta me valitaan, että me ollaan tutkimassa nimenomaan decision trees algoritmia, ja sitten me otetaan tämä meidän suspektit tuolta, jotka on siis niitä uusi asiakkaita mahdollisia, ja tuossa on linkit, se luo automaattisesti linkit niihin. Ja nyt kun nämä linkit on tästä luotu, niin mä vedän tätä vähän alaspäin, että näkyy, niin me nyt halutaan se henkilön e-mail tonne, koska me tehdään nyt se kysely, mikä sitten tuottaa sen automaattisen sähköpostin. Tämän voi tietysti sitten automatisoida apin kautta niin kuin koko tämänkin homma, että ei tätä tarvitse varmaan välttämättä kenenkään tehdä, kun se on kerran havaittu, niin sitten voidaan koodailla. Eli tuossa se on nyt, ja sitten me halutaan tonne vielä, me tehdään prediction function ja sanotaan täältä, että predict probability, ennusta todennäköisyys, minkä todennäköisyys, annetaan sille nimeksi, ostaa. No, miten paljon, tai niin kuin ehkä oikeammin on sanoa osto, todennäköisyys. Ja sitten on minuuttia, me nähdään tuo lopputulos tossa. Ja sitten me otetaan täältä tämä auton väri, jonka todennäköisyyttä nimenomaan tuota valittua decision trees-algoritmia vasten tutkitaan. Ja niin kuin nähdään, se on tuossa, mutta tämä ei vielä ihan riitä. Mun täytyy saada se tuohon näkyviin, mä joudun sitä tuosta. Tämä on nyt DMX-kyselykieltä, Data Mining Expressions. Tässä päästään aika helpolla. Meidän täytyy tuosta nyt valita se punainen auto. Noin. Eli se on tossa, ja nyt me voidaan tarkastella tuloksia. Näin, ostotodennäköisyys tuli sieltä. Tuossa on sähköpostiosoitteet, ja nyt tietysti, jos tämä tästä tallennetaan, niin me voidaan pläjäyttää se suoraan DV:hen, annetaan nimeksi prospektit. Ja sitten me sanotaan, että save, ja nyt kun me mennään SQL-serveriin kattoon sitä dataa tuolla, niin kenen mielestä vielä datamining on vaikeaa? Hyvä, käsi ei nouse. 0%. Nähdään, että tänne on syntynyt nyt prospektit taulu,
jossa ne arvot on. Ja tähän on hyvin helppo SQL-case-lauseella sitten vaan sanoa, että jos todennäköisyys on esimerkiksi yli 90%, niin silloin on hyvin todennäköinen punaisen auto-ostaja, jos se on välillä vaikka 70-90, se on jotain ja niin edespäin. Ja sen jälkeen se data voidaan pistää eteenpäin ja tehdä tarvittavia toimintoja myynnissä, markkinoinnissa, niin edelleen. Ja sitten tuohon loppuun vielä pari kalvoa, jotka on teille kättä pidempää. Eli tuolta vielä, kun saadaan se vähän suuremmaksi, ja tietysti kelataan tuosta sitten 8 kalvoa eteenpäin. Kas näin. Niin siinä tosiaan näkyy, että liittymällä SQL Server User Group Finlandi on kätevin tapa saada teille nämä lähdekoodit. Sieltä ne tullaan julkaisemaan. Ja siellä on se lähdedata, pääsette sitten tekemään katsomalla tätä videota nämä samat asiat sitten kotona. Tuossa on sertifiointitestit, jotka lähimmältä liippaa tätä aihetta. Ja tuossa on sitten hyviä linkkejä liittymällä Microsoft Virtual Academyin muun muassa. Pääsette tekemään erilaisia testejä siellä ja sitten löytyy tuo Data Mining Addini sieltä. SQL Serverin Data Mining -portaali ja sitten vielä PAS Helsingin osoite, käykääpä tutustumassa, jos haluatte olla aktiivisesti ryhmässä mukana, joka kehittää omia taitoja SQL Server -kehittämiseen liittyen. Ja muistakaa antaa palautetta sitten Pekan ja minun esityksestä. Kiitos paljon.